ja Toivonen, ikähemonen Koski. Tässä lähdetään liikkeelle. Ikähemonen ottaa hyvän lähdön. Riippi ottaa ehkä parhaimman lähdön. Meneekö sinne kärkipaikalle? Menee tässä vaiheessa kyllä. Sitten on hieman ahtaampaa. Sieltä tulee Ahonen määntä itse kakkospaikalle. Nummikko kolmospaikalle. Nummikko antaa Ahonen vielä kiertämään. Kärkipaikalle tulee Pekka Matta Ahosella, Riippi pyörähtää, Nummikko ottaa kärkipaikan tässä vaiheessa. Järviö nousee siihen kakkospaikalle, Ikähemonen kolmospaikalle. Sitten siellä on Kestikievari neljäntenä tässä vaiheessa. Koski viidentänä, Koskella tulee ongelmia, kun auto hyytyy. Aaltonen, Ahonen nousee siihen. Sitten vitospaikalle tässä vaiheessa ja Ahonen pyörähtää, Koski nousee takas viidenneksi. Toivonen nousee kuudenneksi, Riippi seitsemäs, Ahonen jätetään tällä hetkellä viimeiseksi. Mitä tapahtuu kärkitaistelussa sitten? Nummisto on siinä edelleen kärkipaikalla. Järviö on kakkospaikalla, Volkkarillaan siinä. Ikähemonen seuraa kolmospaikalla, Kestikievari on nelospaikalla. Nyt lähtee Kestikievari sitten hakemaan ohitusta, hakee eka ulkoa, sen jälkeen leikkaa tuonne sisäpuolelle ja menee ohi. Hieno ohitus siinä Kestikievari taas hakee. Nappaamaan sen takaisin. Eli tässä on vähän reilut kierrosmatkaa jäljellä sitten maaliin. Sieltä tullaan kuitenkin nyt Oskari Nummiston johdolla numero 36. Kaartaa sitten viimeiselle kierrokselle. Näin. Ja Järviö on siinä edelleen kakkospaikalla. Kestikievari kolmospaikalla, Ikähemonen neljäntenä. Riippi tulee siinä viidentenä, Koski kuudentena, Ahonen seitsemäntenä. Ja Toivosen auto jäi sitten tuonne. Siellä on keltaiset liput. Ja siinä jo samassa Järviö kerkesi ennen keltaisia lippuja ohittamaan. Nummiston menee kärkipaikalle, Nummisto kakkospaikalla. Kestikievarilla ongelmia, auto hyytyy siellä, auto hyytyy koko ajan. Ikähemonen ei saa täällä sinne ohi. Siellä on mitään, ei tossa vaiheessa ollut keltaista lippua, siellä tuli vaan ongelmia. Ja nyt Suominen sitten iskee tonne vielä taistelemaan Järviön kanssa tuosta voitosta. Järviö pyörähtää, Suominen tulee maaliin kilpailuvoittajana. Ja kilpailu voittaa numero 36, Oskari Nummisto, toinen Jere Järviö. Näin lähdetään liikkeelle. Hongisto ottaa hyvän lähdön sieltä keskeltä, samoin ottaa Mäkelä. Holma tulee ulkopuolelta, mutta Hongisto, nyt tulee Mäkelälle ongelmia. Mäkelän auto hyytyy siinä. Hongisto menee kärkeen, Urenakkanen kakkospaikalle. Tuleeko se sitten Holma? Ei. Onko se Yrjölä? Yrjölä kiertää tuota ulkoa. Korpela on siinä viidentenä. Laapotti kuudentena. Mäkelä seitsemän. Holma kahdeksan. Ja Holma auto hyytyy. Siellä on selvästi jotain ongelmia. Ei kyllä kulje silleen, että kuuluisi kulkea, kun Emilia Hongisto ajaa siellä kärkipaikalla. Ja tässä samassa sitten Hanna Yrjölä ohittaa Pia Urenakkasen, nousee kakkospaikalle. Pystyykö Pia sitten haastamaan Hannaa ja ottamaan tuon kakkospaikan takaisin itselleen? Essi Korpela seuraa siellä nelospaikalla. Emilia Hongisto alkaa pikkuhiljaa karkaamaan. Nähdäänkö sitten taistelua tuossa noin. Nyt taistelee sitten Heini Mäkelä Laapotin kanssa. Siinä on tuommoinen 600 Fiatti vastaan, tuommoinen isompi Volvo. Taistellaan sitä häntäpään sijoituksista, kun Hongisto karkaa. Pikkuhiljaa omille teilleen. Yrjölä seuraa kakkospaikalla, Ureen Akkanen kolmospaikalla. Pia lähtee hakemaan ohitusta sieltä.